Okei. Joku unohti auton avaimet takin taskuun tai jätti takin taskuun, mutta jätti takin tähän ylävirtaan jäävään autoon. Nyt joku sitten käy hakemassa ne avaimet. Ja mä kuuntelen lintujen laulua. Tää rosvoväylä oikealla, niin tää on hankala. Jos minulta kysytään, niin mä menisin ihan siis näitten kuohujen läpi ihan tätä. Tämän jälkeenhän sä et enää niin kuin ehdi tehdä mitään, että sit sä vaan menet. Tästä ylös näiden portaiden luo. Ja tuolla näkyy keltainen poiju ehkä, niin sen ohi ei missään nimessä saa mennä. Että näin. Tästä reunasta. Tuossa on pitkä voimakas takaisinveto tuossa keskellä. En suosittele. Ja sitten tuolla on vielä jotain rautoja. Ei hyvä sekään. Pitkä koski näyttää muuten olevan ihan ok. Noin. Se oli siinä. Moottorissahan oli ihan turhaa mukana.